Joo, tässä taas. Hieman ajattelin vilkaista Nigeriaa. Muutamia artikkeleita tullut esiin, joista pidän. Nyt se, no, joo, siellä se keskiosia Afrikassa, niin kuin se melkein 200 miljoonan asukkaan maa, aika rajusti kasvanut maa lukumäärä, ja joidenkin mukaan 2050 mennessä se nousee maailman kolmanneksi rikkaammat valtioksi. Joo, että se on aika rajusti populaatiota. Syntyvyyskin, mitä täällä nyt on 2,47 kasvua vuodessa. Aika mukavasti. Eli siinä niin kuin, mitä se oli, että miten se kaksinkertaistuu jonkin ajan päästä. Jokainen voi vähän laskeskella. Mutta tämä on aiheuttanut sen, tämä valtava väestönkasvu, niin siellä on se tolkuton nuorisopullistuma. Eli paljon nuoria, joilla ei ole mahdollisuuksia, no, töihin ja muita. Epäilen, että miksei löydy töitä. Eikö tuolla jo, tässähän on taustalla myös se yksi toinen, mikä on eri tutkijat havainnut, se keskimäärin älykkyyssaan määrä. Nigeriassa se on valitettavasti 84, ne, siis keskiarvo. Ja siellä, sillä keskiarvolla just pääset Yhdysvaltain ja armeijaan. 83 tai sen alle, niin ei päästä ketään. Ja mikä saa kuvitella, että töitä löytyy kovin monesti tällaisille ihmisille, jotka ei pysty tällaiseen. Niin tästä on tullut ongelmia. No, kaikkihan tuntee myös Nigeriaa. Sitä, no, jalkapallo on ihan kiva, löytyy silti ihan hyviä joukkueita, ihan ok. Mutta valitettavasti yleisemmin se maa tunnetaan korruptiosta ja vähän väkivaltaisesta. Boko Haramhan on siellä. Tämähän on hauska tämä Boko Haram-järjestö. Käännös tarkoittaa, että länsimäinen koulutus kielletty, jos se käännetään suomeksi. Aika hauskaa, että kaikki on niin kuin, että kaikki yhteiskunnalliseen toimintaan, poliittiseen tai muihin ei saa olla yhteydessä, jos se liittyy länsimaisuuteen. Siihen kuuluu äänestäminen, länsimainen pukeutuminen, ehdottomasti se on. Ja sitten maallinen koulutus. Toisin sanoen, ei uskovaisia tai muita. Tähän on ihan hirveä, että kato, kun koulutus johtajan mukaan, että se pilaa uskon Jumalaa. Joo. Niin tämähän on tietenkin ehdoton no-no, tietenkin, että tämähän on lupaa, tietenkin, että jos, niin, jos sä et saa koulutusta, niin saat sä töitä tai pystyt sä luomaan työpaikkoja ja muita. Joo, ne haluaa olla siinä kultaisessa menneisyydessä, jossa kaikki oli hyvin. Joo, tämähän on tosi loistava. Mutta kumminkin, Nigeriahan on tulee olemaan ongelma, niin tähän ihmisiä, no, nuorisopullistuma eikä mitään mahdollisuutta. No totta kai niitä ihmisiä lähtee muualle. Iso osa lähtee Eurooppaakin. Ja kyllähän yrittää jotain sitten, että sinne tulee sitten epävakautta ja muuta. Jos tämä jatkuu vaan, niin ei se tulijavirta sieltä mihinkään vähene. Ja mieti, mitä muut maatkin siinä vieressä ostaa, jos nigerialaisia tulee. Sitähän on Lähi-idän maissa, miten se, kun yrittävät Tunisia, Algeria, Sudan ja muita, että siellä on karmeita orjamarkkinoita ja muita. Että ei se nyt paranna tilannetta. Ja silti osa sanoo, että se on parempi tilanne kuin mitä kotimaassa. Hauska juttu. Mutta kumminkin. Nyt se tilanne on Nigeriassa vähän sellainen, että yleensähän se aina tietyn väliajoin, kun ne aloitetaan, islamistit on iskenyt tarpeeksi, tulee niin paljon vihaa niitä kohtaan, että okei, nyt islamistit on laitettava kuriin. Armeija, eri väkijoukot, kaikki muut laittaa ne sitten kuriin ja ajetaan pois. Okei, kuulostaa hyvältä. Mutta sitten kun on taas tullut, niin korruptio ja epäpätevyys ja kaikki muu jatkuu, ja sitten se homma menee, paikallinen väestö alkaa inhota sitten taas niitä päättäjiä ja poliiseja ja armeijaa ja kaikkea muuta, jotka käyttäytyy huonosti ja on korruptuneita ja vie rahaa ja kaikkea muuta. Joo, että tämähän aiheuttaa taas sen, että paljon työttömiä nuoria miehiä tulee, joille on hyvin, hyvin uppoo tällainen ideologia. Varsinkin jos niiden koulutustaso on alhainen ja niin kuin surullista, kyllä se älykkössä määrätaso, ja se keskiarvo on se 84, niin osaa, ja se on se keskiarvo, joitain taitavat puhujat ja muut pystyy taivuttelemaan ideologisesti helpommin puolelle ja tekemään vähän karmeita asioita, että kaikki on niin kuin noiden syytä, ettei meillä ole rahaa tai muita. Eli, ja se on aika hyvin joissain tapauksissa, niin kuin ne islamistit tähtää just niihin korruptoituneisiin, niihin armeijaan ja upseeristoon ja muita, jolloin se saa kannatusta. Ja, mutta sitten se taas se normaali kierre jatkuu. Yleensä se hallinto, niin kuin sanoin, se ei pysty, se saa sen
kun ne saa ne islamistit pois, jonkin aikaa menee hyvin, niin, mutta sitten ne ei pysty sitä korruptiota ja muuta saamaan kuriin, koska ne oli nimenomaan niitä syitä, minkä takia ne islamistit tulee valtaan. Tosin nehän tekee sitten oman korruptionsa ja etujärjestelmänsä, mutta ei siitä sille. Eli tämä homma on tietyssä kierteessä. Ja kyllähän niitä osa johtajista niin kuin Nigeriasta tajuaa, että tämä on paha tilanne, korruptio, mutta korruptio on niin syvälle juurtunusta ja levinnyttä, että tämä puhdistaminen siitä on todella vaikeaa. Eli mitä siinä pitäisi tehdä? Se vaatisi niin kuin yhteiskunnan muuttamista, ihmisten mielten muuttamista ja koulutusta, se ehdottomasti älykkyysmäärä tasoa pitäisi saada nostamaan, mutta se ei nouse kovin nopeasti. Niin kuin sanoin, koulutusta, vakaita oloja, ravintoa ja muita, jollain tavalla saada se hallituta, mutta tähän on puhdas kaos. Ymmärrättekään, miten vaikeaa sitä on tehdä. Eli en ole oikein nyt varma, että miten tämä Nigeria tähän pystyy. Eli tämä kaos on todennäköisemmin jatkuvaa, ainakin hyvin pitkä aika, miten sukupolven pari, ennen kuin sitä jonkin lailla ehkä saataisiin haltuun. Ja onko sitä aikaa? No, en nyt tiedä. Riippuu mitä aikaväliä katsot, että tällainen se Nigeria valitettavasti jää korruptoitunut maa pitkäksi aikaa ja siellä se olot tulee olemaan huonoja ja sekaisin ja väestöllä ei juurikaan tulevaisuuden näkymiä. Eli ja jos väestökasvu jatkuu, se nuorisopullistuma, paljon nuoria, joilla ei ole tulevaisuutta, niin ne rupeaa loogisesti sitten, no sehän on luonnossa nähty ja koe-eläimillä tehty, että jos on, no on resursseista pulaa ja paljon porukkaa, niin no, sitten ruvetaan vähän karsimaan niitä ihmisiä, että vähän resurssit taas riittää kunnolla kaikille. Tässä tapauksessa miehille niin kuin työrahaa, asemaa, mahdollisuuksia, puolisoita ja muita. Ja sehän, millä tavalla ne aikoo ottaa niitä, ei tule kovinkaan mukavaksi. Eli osa liittyy niihin islamistijärjestöihin ja muihin. Ja siellä niin kuin syytetään jotain vähemmistöä, niin kuin tässä tapauksessa monet islamistien Boko Haramin uhreista on niin kuin niitä kristittyjä ja muita vähemmistöjä. Ja sehän ei kovin paljon auta tätä asiaa. Perusjuttu on kanssa siinä myös se, millä tavalla ne on no niitä maanviljelijät versus niin kuin karjankasvattajat, miten ne liikkuu siellä. Ja se, on, niin kuin se kysymys on siitä, että kuka hallitsee maata ja kuka kontrolloi sen. Eli no, tähän luo ongelmia. Toinen on taas se, sitten se öljytilanne, koska no, sehän tuottaa jonkin verran öljyä se maa. Mutta siinä on se ongelma, että se öljytulot on aina se raaka-ainekirous, korruptio. Eli kaikki käärii siis, jotka pystyy sitä, jotka on öljystä vastuulliset, käärii ne rahat ja se ei mene hyödyttämään yhteiskuntaa. Ja siitähän on yleensä ne riirat syntynyt siellä öljyalueella, että paikalliset haluaa öljystä lisää tuloja, että tämä raha kuuluu meille. Valtio ajattelee, että tämä on yleisestä käytöstä ja voidaan ottaa, joka menee korruptioon sitten. Eli tässä on niinku sellaista valmis sotku ennen kuin se. Mutta yksihän oli, kun öljyhinta tipahti, niin se pakotti valtion pistämään korruptioita kuriin, koska se huomasi, että jos rahaa on vähemmän jaettavaa, niin tulee ongelmia. Eli korruptio oli pakko pistää kuriin, että ne sillä oli jaettavaa niin kuin isommille ihmisjoukolle. Ne muutama yksilö heitettiin menemään, vaikka ne, kun ne oli korruptoituneita, koska ne otti liikaa ja nyt tarvittiin rahaa, että voidaan, no, vaalikarja metodia käytän tässä, että saadaan rauhoittumaan, että kansa ei nyt lähde ihan kadulle, että silloin ne päätapitkin tajusivat, että hitsi, mulle käy huonosti, jos tämä menee. Mutta en näe kyllä rehellisesti sanottuna, tämän Nigerian tilanne on sellainen, että tämä sotku siellä jatkuu, se on niin kuin sellainen hitaasti palava, eikä tunnu oikein rauhoittuva. Katsotaan, miten pahasti se menee, mutta tässä kaikki jatkuu.